No niin, morjesta vaan. Me ollaan täällä meidän vakiolaavulla tällä hetkellä oikein leirielämän perusasioiden äärellä. Aiheena tosiaan kahvin keitto nokipannussa ja se, miten se kuuluu tehdä ainoalla oikealla tavalla. Joo, älkää suuttuko kotona, mutta tää on nyt se meidän mielestä ainut oikea tapa. Ja tosiaan leirielämään kuuluu pannukahvit ja me nyt keitetään ne. Ja sehän tarvii vaan yksinkertaisesti kahvipannun, kahvia ja vettä. Halutessaan kermaa sitten tai maitoa. Ja nuotio on hyvä olla kaverina. Se auttaa siinä lämmittämisessä tosi paljon. Tulee makoisampaa yleensä. Aikanaan kun ensimmäiset nokipannukahvit on keitetty, niin se on ehdon opastuksella tapahtunut. Mä oon sieltä juuri tämän homman napannut itselleni ja tätä kaikille reissuilla on myöskin tullut hyödynnettyä. Ja on vissiin maistunut. Se on maistunut aina. Välillä sitten sanotaan, kun mennyt pikkasen noin sekoitussuhteet ehkä penkin alle, mutta idea on aina toimiva ja kyllä sen juomakelpoista joka kerta kuitenkin ollut. Joo, kahvinkeittäjän roolihan on se niinku haastavin ja stressaavin, koska aina pitäisi saada ne täydelliset kahvit, kun tämä ei ole mikään nopea prosessi. Siinä vaiheessa varsinkin kun lisätään se kahvi tuonne veteen, niin alkaa se stressaavin hetki. Tuliko siitä liian laihaa vai aivan liian jyrkkää? Se on iso vastuu. Se on iso vastuu. Aletaanko keittää kahvia? Lähdetään. Hyvä. No niin, eli ekana tosiaan tarvitaan ne tulet, jotka meillä on jo tässä hyvän aikaa ollut, että siellä on jo vähän hiilosta ja lämmittää hyvin. Sitten tosiaan se kahvipannu ja ensimmäiseksi lisätään kahvipannuun vesi, joka sitten kiehautetaan tuossa nuotiolla. Vettä sen verran kun on juojia. Itse tuossa aikaisemmin just puhuin, että mä keitän aina vaan just yhden verran kahvia ja nyt pyrin siihen samaan. Näyttäisi olevan just sopivasti. Se on aina sopiva määrä tommosena. On. Tää on muuten pakko sanoa erittäin hieno tää sun pannu. Se on. Pannu on aina hienompi, mitä mustempi se on, että se puhtain käsin sitä ei pysty käsittelemään. Se on sellainen kanssa yksi väline, mitä ei kuulu pestä ikinä. Ei oo, ei. Ja kotona se haisee sitten, tai siis tuoksuu nuotio aina, niin se on kiva. Nyt tää meillä on kätevä, kun ei tarvitse mihinkään tikunnokkaa tätä pannua virittää, että kiehautetaan vesi, vaan meillä on tällainen moderni luksus tässä näin. Pyöräytetään se tuohon tulen päälle ja laitetaan pannu siihen lämpiämään. Ja nyt tosiaan tarkoitus on kiehauttaa vesi. Siinä vaiheessa kun vesi kiehahtaa tai kiehuu, niin se nostetaan tosta pois. Ja siinä vaiheessa lisätään sitten kahvia sinne. Elikkä siinä, mitä tässä 5 minuuttia odoteltiin, niin saatiin toi vesi kiehumaan. Näkee hyvin, kun nokasta tulee vesihöyryä. Tupruttelee mukavasti. On, se on aina iloinen näky. Eli seuraavaksi pitäisi lisää kahvia tonne. Ja kahvia ne ei lisätä pannukahvia tuohon kiehuvaan veteen. Tai silloin kun vesi kiehuu, vaan nostetaan se pois sieltä. Silleen, että hanska kädessä mieluiten, ei pala sormet. Toi on erittäin kuumaa toi pannun rauta. Ja sitten myös varovasti otetaan tuosta kansi pois. Ja siihen tarkkaan lukee ohjeita, niin kahvia pitäisi lisää sellainen 6-7 grammaa per desi. Mutta kuka kantaa desimittoja sitten taas tonne, tai grammamittoja erälle? Ei kukaan, vaan tää on aina vähän niinku fiiliksen pohjalta. Ja tää tulee niinku harjoittelun kautta. Ja kun alun perin puhuin siitä stressaavasta olotilasta, niin tää on just se. Eli nyt kaikki katsoo sua, kun sä lisäät tämän kahvin tänne ja sun pitäisi arvioida, että paljon sinne menee. Nyt meillä olisi Löfbergsin pannukahvia. En ole aikaisemmin kaupasta sitä nähnyt, niin katsotaan mitä tästä seuraa. Eli pannussa on kuuma vesi, niin lisätään vaan, kaadetaan täältä näin silmänmääräisesti fiilis pohjalta. Harvoin tästä liian vahvaa tulee, että vähän vielä, niin se on ihan hyvä. Tää on aina perinteinen, että eka kaataa kahvit, kattoo hetkeä, kai vähän vielä lisää. Joo, se on kyllä joo. Sitten tulee sellainen niin kuin olo, että pitäisikö sinne kaataa vähän lisää. Sitten seuraavaksi sekoitetaan hyvin toi kahvin purut tonne veteen, mutta ne kaikki varmasti kostuu. Noin. Ja kansi päälle ja nyt tän annetaan olla tossa noin sellainen 3-4 minuuttia.
jonka jälkeen se vielä kerran kiehautetaan ja sitten annetaan hetki olla. Ja sitten se on valmista nautittavaksi. Eli nopeammin hommaa tää ei oo, ja tässä on hyvä aina jutustella sitten kahvinkeiton ääressä. Tai jotenkin tää kahvikeitto, se on ihan kiva rituaali aina tässä leirielämässä. Että Niin on. joutuu vähän enemmän odottamaan, niin sit se on jotenkin palkitsevampaa vielä, kun saa sen kuppasen kuksonkin kaadeltua. Niin On. maistuu aina hyvältä. Ei ole mikään nopea se kahvitauko. Ei, kyllä, vaatii aikaa. Joo, pitäisi alkaa töissäkin keittää tälle aina kahvit. Niin kahvitauko vähän nopeampi. Niin on. Mutta tosiaan joo, ei nuotiolle kahvia, vaan antaa sen tossa olla nuotion sivussa, ettei se vahingossa kiehu. Sieltä se hyvä tulee. No niin, nyt tähän meille kävi taas niinku perinteisesti nuotiolla aina käy, että jutusteltiin vähän liian kauan, mutta eihän se niinku kahvin makuun vaikuta muuten kuin ihan myönteisesti, eli siinähän se vaan paranee. Eli nyt olisi tarkoitus vielä kerran kiehauttaa tää nopeasti tää kahvi, eli laittaa tuohon tulen päälle se ja saman tien ottaa pois, kun se alkaa kiehumaan, että jos se on siinä kiehuvassa vedessä liian kauan, niin siitä tulee aika kitkerän makuista. Eli siihen sitten varotaan taas, ettei kädet pala. Ja tässä vaiheessa on tosi huono sitten kaataa tuo kahvin maahan. Sitäkin kannattaa vähän varoa. Varsinkin jos tikunnokassa tekee. Niin, siinä on riskit aika lailla eri tavalla olemassa. On joo. Sitten vaan seurataan jännityksellä tätä. Mitä muuten tuli mieleen, miten sä oot itse tämän kahvinkeittätavan oppinut? Mistä tää on peräisin? Tää on uskoisin isältäni periytynyt, että suvuresepti tällä tavoin. Mä oon nähnyt miten tää tehdään. Niin Sieltä on periytynyt tää ainoa oikea tapa. on. Kyllä mähän oon sellainen kahvihifistelijä, että siis jos tällä tulisi huonoa kahvia, niin mä en tätä käyttäisi. No niin, no se on hyvä. Se on hyväksi havaittu taktiikka, niin kelpaa tätä jakaa eteenpäin. Se on hauska tavallaan sukuresepti on lähtenyt elämään sieltä taas niin kuin pidemmälle taas niin kuin sun kautta laajemmalle tullut taas niin kuin meidänkin käyttöön muutenkin. Mutta hyväksi se on havaittu ainakin. On joo. Ja se tosiaan unohtui ehkä alussa sanoa, että kun tätä vettä lämmittelee, niin kannattaa huolehtia, että se tuli osuu kunnolla tuohon pannuun, koska muuten sitä saa odotella aika kauan, että se vesi kiehuu. Että on oikeasti sitä lämmön lähdettä siellä. Niin, siitä tulee muuten vähän sellaista turhaa odottelua tavallaan. On tämä muutenkin sellainen, kuitenkin tosiaan suhteellisen pitkä projekti, niin mielellään sitten tuollaisia turhia hommia sitä vähän voi karsia, niin pääsee keskittymään tähän niin itse asiaan kuitenkin. On joo, ja yleensä tämä kannattaa aloittaa niin kuin jo ruoanlaittovaiheessa, tai pikkuhiljaa siinä samassa, ettei niin kuin eka, että jos syö vaikka lounaan, no niin, nyt se sieltä nopeasti kiehahtikin, niin sieltä voidaan ottaa pois. Juu, mahtavaa. Niin kuin tässä menee aikaa, niin ei tarvitse tehdä lounaan jälkeen tai ruokatauon jälkeen vielä odotella, että kahvit tulee valmiiksi. Niin no, pääsee heti nauttimaan ainakin nämä. Eli nyt se kiehahti, niin nyt se annetaan olla hetki, että ne purut, mitkä siellä lähti vähän liikkeelle, niin ne valahtaa vielä tuonne pohjaan, jolloin sitten kun sitä kaadetaan taas kuppiin, niin ei tule kuppiin mukana niin paljon puruja. Ainahan täältä vähän tulee, mutta ei silleen hirveästi. Joo, tietää ainakin, että ihan ne pohjat sitten juomatta kaiken varalta. Niin. Joo, ja aina ennen kuin aletaan tarjoilemaan, niin kaadetaan tuosta niin nokasta vähän sen kahvia pois, jolloin jos sinne on vähän noussut tuossa puruja nyt kun se kiahahti, niin ne ei tule ensimmäisenä ainakaan sieltä kuppiin. Hyvä. Ei, juuri näin. Eli nyt hetken odottelu ja sitten me päästään tarjoilemaan kahvit. Alright, eli nyt meillä on ollut kahvi tässä päässyt purut laskeutumaan. Niin kuin äsken sanoin, niin kaadetaan nokasta vähän pois. Noin. Ja sitten päästään tarjoilemaan. Pannukahvithan maistuu aina parhaimmalta puukuksasta. Makuasioita, mutta niistä voi aina kiistellä. Sitten tarjoulun jälkeen, kun kahvia on vielä pannussa, niin se voi jättää tuohon tulen ääreen. Niin se ei pääse ihan jäähtymään, mutta ei samalla myös olla kiehumaankaan, että pysyy sellainen suunnilleen mukava tarjoulun lämpötila siellä. Sitten vaan omat mausteet sekaan, jos käyttää kermaa tai maitoa tai muuta vastaavaa tai juo mustana, niin laittaa niitä. Jos ei, niin kahvi on valmista nautittavaksi. No niin, kahvit on nyt tarjoiltu ja lurautettiin vähän kermaa joukkoon ja päästään maistamaan miltä maistuu. Totta kai hyvältä. Ei muuta kuin kippis. Kippis. Hyvä, sit tuli jälleen. Sanoisin, että mut on aika onnistunut. No. Mä oon vähän pelotti, että tästä tulee vähän liian vahvaa, mutta itse asiassa on aika täydellistä. Täydellinen suoritus. Mahtavaa.
Näin siitä hyvä syntyy. Jos on jollain erilaisia näkemyksiä kahvin keitosta, alle voi kirjoittaa, vaikka tämä on se oikea tapa, mutta eri koulukuntia kuitenkin löytyy, niin ei muuta kuin vinkit jakoon vaan, jos tuntuu, että saisi yhtä hyvää jollain toisella tavalla tehtyä. Kiitos. Kiitos, moro.